niin ne tarinat kertoo. Kaverit kertoo lapsena, et jos sä meet keskiyöllä peilin eteen ja sanot sanoja monta kertaa peräkkäin, niin sä näet jotain, mikä liittyy sun tulevaisuuteen. Niin ne tarinat kertoo. Niin ne tarinat kertoo. Juhannusyönä, jossa me pellolla juoksemaan alasti ja kerät kukkia seitsemän sorttia. Pistaat ne tyynyn alle, niin sä näet untaa sun tulevasta kumppanista. Tarinat kertoo. Tarinat kertoo. Jos sä oot allerginen, älä pistä kukkia sun tyynyn alle. Muuten näet lääkärin. Sä voit puhaltaa, voi kukaan. Siemenet ilmaan ja toivoon. Mitä sä haluut, mut älä kerro, sillä tarina kertoo, ettei se toteudukaan, jos sä kerrot, mitä sä toivot. Tarina kertoo. Tarinat kertoo. Niin ne tarinat kertoo. Niin ne tarinat kertoo. Tarinat kertoo.